käy Lapin yössä, soi dudum dudum, soi dudum dudum, soi dudum dudum. Tähtien helmivyössä nyt dudum dudum, nyt dudum dudum soi. On poro kummissansa kun dudum dudum, kun dudum dudum, kun dudum dudum. Näin tanssii Lapin kansa, soi dudum dudum, soi dudum dudum nyt. Tulta kun taivas tuhlaa, yöstä se päivän saa. Tanssi on noitain juhlaa, rumpu sen kiihottaa. Räiskyvi revon tuli, soi dudum, soi dudum, soi dudum dudum. Tunturin kuru suli, kun dudum, kun dudum dudum soi. Tanssi tähdet tanssivat, revon tulet rummut soivat. Talven keskeen taikansa tehdä toki noidat voivat. Tanssii ahmat hyppivät, sudet karhut karkeloivat. Yö on mustaa taikaa tulvillaan, rumpu kutsuu tanssiin, tanssiin hurjimpaan. Kunisyttä soi dudum dudum, soi dudum dudum, soi dudum dudum. Poistaa se pimeyttä kun dudum dudum, kun dudum dudum soi. Liikaa se tuskin oisi jos dudum dudum, jos dudum dudum, jos dudum dudum. Talvessa Lapin soisi näin dudum dudum, näin dudum dudum siis. Noidat ja noitain rummut ilon ja tanssin luo. Lumi kun kattaa kummut, vilu kun saapuu luo. Tanssi käy Lapin yössä, soi dudum, soi dudum, soi dudum, dudum. Tähtien helmivyössä nyt dudum, nyt dudum, dudum soi. Lapin taikarummut oli meidän aloituksemme Iskelmätähtiä ja tähti-iskelmi ohjelmassa. Sen myötä toivoteltiin tervetulleeksi taas kaikki kuuntelijat mukaan. Toivo Kärjen sävellys, Reino Helismaan sanoitus ja Nakki Johanssonin sovitus. Ja laulajan varmasti tunnistitte, Erkki Pohjanheimo. Tänään täällä studiossa Liisa Hellevi ja Erkki Rantasen vieraana taiteilijavieraat ovat tänään Erkki Pohjanheimo, Petriikka ja Pauliina May. Ja muistatte kuuntelijat aivan varmasti siellä, että jokin aika sitten me olimme näissä samoissa merkeissä. Vähän silloin oltiin niissä eilisissä asioissa ja nyt ollaan vähän tämän päivän asioissa ja vähän tietenkin sitten jo mietitään sitä huomista tulevaisuuttakin, mutta Erkki Pohjanheimo ja Petriikka ja Pauliina May, oikein lämpimästi taas tervetulleeksi, toivottelen teidät tänne. Kiitos kutsusta. Kiitos. Kiitos. Mutta tähän Lapin taikarummut, Erkki, kerro vähän sen, mitä muistoja tämä tuo mieleen? No ihan viimeisin muisto Lapin taikarummuista on viime kesältä. Lauloimme sen Pauliinan kanssa yhdessä. Ja tuo paikka oli Multia Keski-Suomessa. Siellä on semmoinen kesäfestivaali kuin Multiasta satoa. Ja Hallinlavan tansseissa lauloimme tämän, ja Pauliinalla oli iso komea taikarumpu, mitä hän sitten siinä puksautteli aina sovituissa kohdissa. Se on viimeisin, mutta ihan ne vanhat muistot on tästä sellaisia, että tämä on Toivo Kärjen sävellys, ja Topi sanoi mulle jollakin tavalla hyvin houkuttelevasti, että hän on miettinyt kovasti, että kenelle laulajalle hän tämän antaisi. Ja nyt sellainen laulaja istuu tässä häntä vastapäätä, joka tämän kykenisi laulamaan. Mä olin tietysti hirveän otettu, mutta ehkä se oli vaan kohteliaisuus.
Ei varmasti kyllä ollut. Mutta tässä on semmoinen tarina vielä Lapin taikarummuista, että mä lauloin sen levyllä joskus vuoden 65 lopussa muistaakseni, anteeksi alussa tietenkin, ja mä sain ne nuotit käteeni 64 vuoden puolella. Ja sitten kun se oli äänitetty, niin Topi Kärki ehdotti sitä Yleisradioon Eurovision laulukilpailuun, taikka Euroviisuihin, siis kotimaan karsintaan. Ja sieltä tuli vastaus, että laulu kelpaa, mutta ei laulaja. Erkki Pohjanheimo oli silloin Yleisradiossa töissä ja ei ole mitenkään mahdollista, että Erkki Pohjanheimo tulisi laulamaan Euroviisuihin. Siitähän syntyisi kauhea kalapaliikki. Ja sitten siellä Euroviisuissa sen lauloi Ritva Mustonen, mutta hän ei ole koskaan tehnyt sitä levyä. Niin, joten se sitten siitä, mutta tämä Toivo Kärkeen vielä, että kyllä Toivo Kärjellä oli sellaiset kuulevat korvat ja näkevät silmät, että minkä Kärki sanoi, niin kyllä se piti paikkansa. Ja eikö niin, Erkki, että Kärki myöskin asetti sinullekin vähän sellaiset elämän vaakakupit, että jos sinä haluat laulajaksi niin kuin hän olisi varmasti halunnut sinut laulajaksi, niin sinun pitää sitten valita, että onko TV-työ vai onko laulaja. Joo, niin Topi mulle sanoi yhtenä kauniina päivänä, kun olin jo muutaman levyn tehnyt ja olin edelleen Yleisradiossa töissä, niin hän sanoi, että nyt valitset. Ja sitten mun oli pakko sanoa, että laulajan ura on niin epävarma, että ei ole mitään tietoa siitä, että musta tulisi jotenkin niin kuin iso tähti. Jonakin päivänä mä pärjäisin laulajana, niin mä valitsin sitten TV-uran ja Yleisradion. Onko nyt tullut jälkeenpäin koskaan sellaista tavallaan kaduttanut se, että miksi en lähtenyt laulajasta tai olisinko lähtenyt laulajaksi? Onko tullut tällaisia ajatuksia koskaan? Ei kyllä uravalinta oli musta ihan oikein ja mä teen Yleisradiossa ja sitten sen jälkeen omassa pienessä tuotantoyhtiössä niin hienon uran. Siis tarkoitan, että se oli niin täynnä kaikkea seikkailuja ja mielenkiintoisia ohjelmia ja paljon tekemistä, että kyllä valinta oli oikea. Mutta jos seikkailusta puhutaan, niin varmasti se TV-työ on ollut myöskin silloin, kun nämä tytöt Pauliina ja Petriikka ovat olleet lapsia ja pieniä, niin varmasti se TV on ollut heillekin yhtä seikkailua. Uskonpa. Kerro vaikka Pauliina. Kyllä se näin oli, että jotenkin se lapsuus on siinä television ympärillä pyörinyt ihan käytännössä, kun meillä oli upeita lastenhoitajia, mutta lastenhoitajia ei ollut aina. Että koulusta sitten täytyy ottaa junalla muutama pysäkki Ilmalan asemalla pois ja kävellä kakkosta. Siellä verhojen sitten pitää olla hiljaa. Tai sitten joskus päästiin jopa tuonne kontrolliruumiin. Ohjaamoon, jossa piti olla vielä hiljempaa. Ja siitähän tietysti pelättiin isää niin kovasti, että oltiin ihan hissukseen. Minkälaisia Petriikan muistoja on TV:stä? No sieltä oliko ohjaamo oikea sana, niin sieltä ohjaamosta mäkin muistan sitä, mitä se isän työ siinä, minkälaista se oli siinä ohjatessa. Ja joo, muistan sitä itsestä kakkostudioa, minkälainen se tila oli. Muistan kakkostudion vieressä olevan kahvilan hyvin tarkkaan, mutta ne on semmoisia niin kuin välähdyksiä. Mä oon 4 vuotta nuorempi kuin Pauliina. Ehkä mun muisti on sitten, en muista sieltä, olin ollut niin pieni. Sitten jos puhutaan esimerkiksi Euroviisuista isän yhteydessä, niin se on ollut kyllä myös suuri osa lapsuutta. Ja se, että isä on, se on siellä TV:ssä ja sieltä kuuluu isän ääni. Ja se oli niin kuin upeata, kun isä toi sitten aina Euroviisuista levyjä. Ja kyllä mä Marion rungia kuuntelin todella pienenä ja kuvittelin, että olen hän, kun laitoin 2 sohvatyynyä päällekkäin ja hyppynaruun lauloin, että kyllä minusta Marion rung tulee isona. Mitä ne sohvatyynyt liittyy? Ne oli oranssit, ihanat 70-luvun sohvatyynyt. Joo. Ne oli lavaa, mä nousin sen päälle. Totta kai täytyy lava olla laulajalla. Totta kai täytyy olla. Voi hienoa. Mä ajattelin, että sä laitoit jotenkin johonkin. No joo. Täytteeksi itsellesi tyynyjä ja olit Marion rung. No ei kyllä ymmärtänyt tämmöistä vielä minä vuonna Marion laulo. Tomi, mikä sanoi isä nyt, kun muistat niin hyvin? Isä muistaa paremmin kuin tytöt. Se oli vuosi 73. No niin, mä olin 6-vuotias. Niin, hyvin olisi voinut laittaa täytteitä, tyynytäytteitä. No niin, kyllä. Ihania muistoja kyllä. Mutta mennään välillä lauluilla eteenpäin ja muistellaan näitä ihania asioita sitten.
vielä, mutta kerro taas Erkki, no kerro Erkki sinä taas, että mikä otetaan? Pauliina pääsee tähän nyt laulumuodossa, mutta mikä otetaan? Otetaan Pauliinalta aika tuore äänitys. Se on näitä Eino Leinon runoja hollantilaisen Isaac Bohmin sävellyksinä, joita kuultiin siinä ensimmäisessä osassa muutama kappale. Niin tämä on nyt niitä, mutta tätä ei ole vielä levyllä. Ei ole vielä levyllä ja tarkoitus on, että Isaac Bohm, hollantilainen säveltäjä, on tehnyt ainakin levyllisen verran uusia Leinon tekstejä, joita olen valinnut. Ja tässä on, kaksi biisiä, kaksi laulua nyt samaan. Tulee. Lauluton kesä ja Vellamon neijet, Leinon hienoja tekstejä, joista Isaac sanoi, että ne on elämän viisautta. Mä oon ne kääntänyt siis hänelle. Elämän viisautta, koskettavaa, ne koskettaa sielua ja niissä on jopa rohkeuttakin. Soittakaa ihmislapset vaan, täällä huolet haihtuu, mahdoks surut vaihtuu, nuoret riemut nuoren rinnan täällä pulmaa.
nainen laulaa. Taivas merta kaulaa, kulta katto ahdin lennon tuolta pilkottaa. Iskelmä tähtiä ja tähti iskelmi ohjelmaa kuuntelette ja täällä taiteilijavieraat Erkki Pohjan, Heimo, Petriikka ja Pauliina Meija. Tässä kuultiin, niin alussa saatiin kuulla Erkkiä ja sitten sen jälkeen Pauliinaa kahden laulun verran. Lauluton kesä ja sen jälkeen Vellamon neijät. Pauliina, tulehan vähäsen vielä kertomaan, taikka oikeastaan kerro, vaikka ei aivan heti lähde soimaan tämä rakasta laulu, mutta kerro nyt vielä vähäsen, täydennä tätä. No siihen tyylisuuntaan täydentäen ehkä sitä, että mulla on ollut ilo tehdä upeiden muusikoiden kanssa töitä pitkin maailmaa. Ja jos sen laulajan uralle olisi koskaan lähtenyt, niin en olisi voinut koskaan varmaan matkustaa myöskään niin paljon, miten antavaa se onkaan ollut. Ja tämä on kaikki tapahtunut itse asiassa afrokuplaisen musiikin parissa. Ja opiskelin afrokuplaista musiikkia siis Rotterdamin konservatoriossa ja valmistuin sieltä vuonna 2000 laulunopettajaksi erikoistuen afrokuplaiseen musiikkiin. Mun afrokuplaisen musiikin ura alkoi jo Suomesta. Täällä on laulunut muun muassa yhtyeiden kanssa kuin El Septeto, kuubalaista Sonia, Fiestesiitta, Big Bandeja, Umo Big Bandi muun muassa, Jere Laukkanen kapellimestarina. Afrokuplaisen musiikin kanssa Suomessa on hieno historia, esimerkiksi Hotelli Hesperian samba tai talvikarnevaalit. Olen niissä ollut 6 vuotta perätysten eri orkesterien solistina. Ja myöskin siellä on ollut vierailijoita, esimerkiksi Machiton poika Mario Grillo oli Settlement Big Bandin vieraana, jossa olin myöskin solistina. Maailmalla olen ollut yhtyeiden kanssa, esimerkiksi salsa-yhtyeiden kanssa, esimerkiksi North Sea Jazz Festivaalilla, Dubrovnikissa uutta vuotta vaihtamassa, ja se oli meidän orkesteri toinen, Salsa Masters Saoko, ja toinen oli Gypsy Kings. Radio Romanian Big Bandin solistina 2 eri vuonna, eri produktioita. Toinen oli Jukka Linkolan kappaleita, ja toinen oli sitten salsa repertuaria, myöskin Jere Laukkanen siellä kaapelimestarina. Estonian Dream Big Band solistina. Näitä on niin paljon. Karibian saaret
kaksi viikkoa siellä orkesterin solistina myöskin. Mm. Niitä on paljon. Tässä on vain pieni osa. Mm. Kyllä. Ja tämä Rakastan kappale on siis Gerardo Rosalesin levyltä. Gerardo Rosales on venezuelalainen perkussionisti. Hän pyysi minua edustamaan suomea siihen levylle, koska laulan suomeksi tällä kertaa. Hienon tangon itse asiassa säveltäjä on Veikko Niittynen, ja Suomessa tango tunnetaan nimellä Rakastan, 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 ja tähän on ihan uusi salsa-sovitus. Kuinka monen maan kielitaito sinulla on? Suomi, joka heikontuu vuosi vuodelta. Espanjaa puhun sujuvasti, on asunut myöskin Espanjassa, opiskellut siellä flamenkoa ja kieltä. Hollanti, jossa olen asunut jo 16 vuotta, niin sekin alkaa jotenkin sujua tässä. Englanti on tietysti yleiskieli ollut koko elämän. Kuinka monta kieltä isän kanssa puhutte? Se on se musiikin kieli. Onko se musiikin kieli? Aika hyvin sanottu kyllä. Erkki vaan sitten nyökkää tässä, että niin se on. Joo, musiikkia. Mun kielitaitoni rajoittuu sitten suomen kieleen ja huonoon ruotsiin ja vähän englannin kieleen, mutta ei me Paulinan kanssa juuri puhuta muuta kuin suomea ja musiikkia. Mitä Petriikka, kuinka paljon sinulla on? Onhan sinullakin ja sinä näyttelijän työssäkin ja opiskelun myötä olet varmasti myöskin kielitaitoinen muunkin kuin suomen. Englanti on se, mitä Pauna käytti sanaa yleiskieli, niin. Mutta itse asiassa näyttelijän työ on, mun näyttelijän työ on niin puhekeskeistä, että se suomen kieli on siinä se kieli, jota käytän. Mä oon haaveillut siitä, että jos vois lähteä tekemään tätä näyttelijän työtä muuallekin, mutta toistaiseksi se on mulla vielä niin puhekeskeistä, että ensin se niin kuin liiketeatteriin ole lähtenyt, mitä olisi sitten helppo mennä myös esimerkiksi Eurooppaan muuallekin tekemään. Mutta kaikki on vielä mahdollista. Kaikki on mahdollista. Niin, kyllä. Ja suomen kieleen ehkä liittyy Petriikan, tämän Rakastan laulun jälkeen Petriikan laulama kappale Hyvä pano, että jos Leino teki rohkeita tekstejä, niin tässä varoitukseksi, että sieltä tulee vielä tämmöinen kappale. Katja Lampelaa. Vaikka kirjoista löytyisi neuvoja moniakin, ne ei riitä, vaan tarvitaan aivan omiakin. Mitä silloin mä teen, minne oikein nyt menen, kun surunutuinen harso silmistäin piirtyy. Rakastan, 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 joka ainoa nauravaa suuta, kun niitä katselen kaikkiin, kunnen saamani voimaksi sen. Rakastan, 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 minä leitäkin ilman muuta, vain silloin tietäisin, mitä on olla.
ei, kylmä ei, nälkä ei, eikä ei, jano, koska olet, koska olet. Pidä tiukasti asfaltista, tiukasti kiinni, kuumuus sulattaa. Kevät toi makean viinin, tuumuus yli taas. On maalia ennen vielä viimeinen kaare, on saalisi sun, sinä olet mun aare. Ei ole kylmä eikä nälkä, eikä kylmä eikä nälkä. Raskasta muovia kenguru kengät jääköön kapin vaan. Maa allas kun syttyy niin kauemmas lennät tuumun syliin taas. Vei taivaalla lentävä lintu mun mielen, se vei ja se vei, minä sinut nyt vienen. Ei ole kylmä eikä nälkä, eikä kylmä eikä nälkä, ei kylmä ei nälkä. Koska olet niin satanan hyvä, olet, koska olet niin hyvä pano. Niin hyvä pano. Koska olet niin hyvä, koska niin olet hyvä niin pano. Hyvä, koska olet niin hyvä, hei, koska niin olet hyvä niin pano. Hyvä, koska olet niin hyvä, niin koska hyvä olet pano. Niin hyvä, koska olet niin hyvä, niin hyvä. Pidä tiukasti, tiukasti, tiukasti. Iskelmä tähti ja tähti iskelmiä ohjelmassa täällä olemme. Taiteilijavieraat Erkki Pohjan Heimo, Petriikka ja Pauliina Meija. Tässä kuunneltiin nyt sitten Petriikkaa taas sitten yhden laulun verran. Ja tulossakin on Petriikka, mutta ei mennä ihan Petriikka vielä sinne asti, vaan oikeastaan nyt viime kerran ohjelmassa sanoin, että vähän ehkä sellaista pientä yllätystäkin tässä pidetään, että silloin, mitä Erkki sanoi tähän, että silloin kun tämä Petriikka meni tähän näyttelijän tai teatterikorkeakouluun, niin sinä et oikeastaan edes tiennyt asiasta mitään. Ei, Petriikka ei uskaltanut kertoa kerta kaikkiaan siitä yhtään mitään. Mulla oli suuri hämmästys sitten, kun tämä uutinen jollakin tavalla tuli. Mutta mä en muista tämmöistä, että mä en olisi uskaltanut kertoa. Pauliina, Minä muistan sen oikein hyvin, kun Petriikka sitten sanoi, että hei, mä pääsin sinne, mutta isä ei tiedä vielä, että annetaan vähän aikaa, mä kerron sitten. Mutta sen muistan, kun isä sanoi, kun Petriikka pääsi teatterikorkeeseen ja mä olin Pop Arts -konservatoriossa, että voi tytöt, mitkä urat ootte valinnut. Niin, ja mun isäpuolenihan oli näyttelijä Leevi Kuuranne, niin mä elin pienen elämäni sitten mun oman isäni kuoleman jälkeen niin teatteriperheessä, ja mä tiesin, mitä se näyttelijän elämä on, niin ei se nyt tuntunut ihan oikealta ammatinvalinnalta silloin Petriikan suhteen. Tiedättehän te, että teillä on niin paljon hyviä esimerkkejä, että tämä tulee olemaan aika hankalaa. Oli varmaan puhe taloudellisesta. No en mä tiedä, oliko henkisestä hankaluudesta myös. Mutta oli ilman muuta. Molemmista. Mutta nyt vuosien myötä, kun olet nyt sitten seuraillut näiden tyttöjen näitä kaikkia, mitä he ovat jo näitä saavutuksia, mitä he ovat jo saavuttaneet urallaan ja mitä vielä on, sitä emme tiedä, paljon on heillä vielä annettavaa, niin nyt Erkki, kyllä niin kuin sanoinkin varmaan jo ensimmäisessäkin ohjelmassa, että saat olla todella ylpeä tyttäristä. Ja varmaan oletkin. Ilman muuta, totta kai. Heillä on ollut hieno elämä. Ja varmaan tulee jatkossakin olemaan. Mä tiedän, että Pauliinalla on suuria vaikeuksia Hollannissa taloudellisesti, kun se asuu niin kalliista. Asuu liian kalliissa asunnossa, mutta tuota, yrittää laulunopettajan työllä sit siitä selvitä. Niin, kyllä. On sinulla se kiven takana se leipä, mutta niin se on aika monella taiteilija tällä hetkellä. Kyllä, sinulla on siellä ei pelkästään taiteilijoilla. Euroopan tilanne on mikä on. Niin, kyllä. Sinulla on oma asunto siellä Hollannissa. Ei omaa kuin vuokra-asunto, mutta suihkulähteellä näkymä. Voi, niin. Lauluoppilaat tulee mulle kotiin, mulla on kotona studio, laulustudio. Siellä Erkkikin sitä laulelee.
Puumassa. Joo, me on tehty Paulinen kanssa muutama demo. Ja toin tännekin yhden levyllisen niitä, mutta koska niissä on vähän laittomia taustoja, niitä ei voi soittaa, ikävä kyllä. Ei vielä, mutta kun siellä kuuntelijat kuuntelette, niin sitten seuraava ohjelma, kun me teemme, niin siellä varmasti sitten on sellaistakin musiikillista näyttöä, että on tehty siellä Pauliinan kotistudiossa sitten Erkki ja Pauliina. Kyllähän Petriikkakin voi sinne mennä laulamaan sinne teidän kanssa kolmesta. Laulatte kolmestaan, eikö vaan? Joo, olen ollutkin siellä laulamassa. Ei me tarvitse laittaa nauhalle mitään, Pauliina, eihän ole. Ei, mutta laulutuntia olet mulle pitänyt kyllä. Kyllä. Mutta yhdessä laulamisesta, niin meillä on nyt semmoinen suunnitelma ensi kesään, siis kesään 2015, niin, että me lauletaan täällä Multiaisen sadon festivaalissa, siis Multialla. Meillä on oma konsertti siellä. Se on annettu nyt festivaalien järjestäjille tämä idea ja se on kuulemma mennyt ohjelmapankkiin. Mutta kyllä siellä kovasti päätä nyökyteltiin jo, kun mä kerroin tämän idean, että saa nähdä, minkälainen konsertti me saadaan aikaan. Vielä ei tiedä, että mitä on tulossa. Kaikki ovet ovat vielä auki, mutta biologinen kello lähtee soimaan. Mitäs Petriikka sanot tähän? Joo, tämä on yhdestä produktiosta taltiointi, tai enemmänkin kuin taltiointi. Se oli semmoinen Kapsäkkiteatterin Viivi ja Wagner -esitys, johon Jarmo Julkunen teki musiikin, sävelsi musiikin. Ja teksti on Juba Tuomolan, menihän nimi oikein. Tämä pelottaa koko ajan, että mä sanon täällä vääriä nimiä, ja sitten isä nyökkäilee, että varmaan meni oikein. Joo, se oli hauska produktio, ja oli ihana, että saatiin laittaa levylle nämä kappaleet. Tämä löytyy sarjakuvakirjan ohesta. Eli se on sarjakuvakirja, semmoinen kuin Tiskialas Blues, joka on siis Viivi ja Wagner sarjakuvakirja, ja siinä ohessa on levy. Ja tämä on yksi kappale sieltä, Biologinen kello, Viivin ajatuksia siitä, kuinka kello kilkattaa. Tahdon synnyttää uutta elämää. Tahto pieniä kiehdä tukkia poikia, jotka kerää kukkia. Tahdon synnyttää uutta elämää.
Ja toinen niistä on musta. Sitä toisesta muuta mä muista en, mut se lauleli lohdutusta. Tilurantanta, ei tilurantanta, että lauleli lohdutusta. Joo, joo. Mun äitini kuoli ja kuopattiin sen kuvakirkon lehtoon. Tilurantanta, ei tilurantanta, sen kuvakirkon lehtoon, sen kuvakirkon lehtoon. Mut huutokaupalla myyti hintää kulkijatytön kehto. Tilurantanta, ei tilurantanta, tän kulkijatytön kehto. Ja silloin se suurista suruista mun ääneni sortua taisi. Tilurantanta, ei tilurantanta, mun ääneni sortua taisi. Mun ääneni sortua taisi. Mut jos mua poika sä rakastat, vielä rintani riemahtaisi. Tilurantanta, ei tilurantanta, ja lauluni kaiun saisi. Iskelmätähti ja tähti-iskelmiä ohjelmassa täällä edelleenkin olemme. Ja taiteilijavieraat Erkki Pohjan Heimo, Petriikka ja Pauliina May. Tässä kuunneltiin nyt sitten molempia. Petriikka oli tässä sitten laulumuodossa esillä biologinen kello laulussa ja sitten sen jälkeen kulkijatyttö ja siinä oli sitten Pauliina. Ja jos tätä Pauliinaa nyt ajatellaan niin kuin Petriikkaakin, että kyllä te sellaisia erilaisia kulkijatyttöjä olette olleet kyllä jo kuljettu kyllä ja Pauliina ennen kaikkea sitten jo tuolla Suomen lisäksi monessa maassa. Ja jos ajatellaan vielä kun puhutaan tästä, että mitä ehkä se musiikki tai laulu, millä lailla se voi ehkä periytyä vanhemmilta, no ainakin se on periytynyt isältä se hyvä ja kaunis laulunääni, mutta myös Petriikan ja Pauliinan äidiltä, niin kuin tässä ensimmäisessä osassa puhuttiinkin Arja Anitasta, niin myöskin hänellä, ja laulu jatkuu edelleenkin, myöskin äidillä. Äidilläkin jatkuu, tosin hän keikkailee tällä hetkellä vaan ihan haitarin ja oman kitarasäästyksen merkeissä kyläjuhlilla ja tällaista. Mutta niin. Tästä äskeisestä laulusta ennen äitiä, niin. Kun kerron yhden tarinan, niin toivottavasti herra Leino ei käänny haudessaan, koska hän kyllä kirjoitti runon nimeltään Kulkija poika, mutta uskalsin sen sitten levylle laulaa Kulkija tyttö. Kauhuuden olen tehnyt hänen. Sellaisen kauhuuden olet tehnyt. Mutta äidistä sen verran, että äiti teki semmoisen kauhuuden tuolla Keski-Suomen laulu kisoissa. Isä, auta nyt. Niin, siis entinen vaimoni Arja asui Jyväskylässä pienen nuoruutensa ja hän siellä kävi lukuissa laulukilpailussa, Jyväskylän ja Keski-Suomen laulukilpailussa. Yritti tietysti päästä pinnalle ja sitten hän voitti niin monta kertaa jo niitä kisoja, että sitten järjestäjät kielsivät häntä tulemasta seuraaviin laulukilpailuihin. Niin se oli kaksi, näin mä muistan, että äiti on kertonut, että kaksi kilpailua perätysten ja sitten hän sanoi, että nyt et saa enää ensi vuonna osallistua. Niin kuin se voitti ne kaksi kisaa. Niin kuin voitti ne. Juu. No niin, kyllä. Ja vielä tosiaan sitten vieläkin, mutta ei nyt tietenkään siellä tavalla kiertele enää nyt niin aktiivisesti keikoilla, mutta kuitenkin laulu on hänelläkin edelleen. Kyllä, ja yhdessähän me lauletaan edelleenkin. No niin. Ainakin omaksi iloksi. Hieno asia kyllä, mutta seuraavasta laulusta kerron nyt. Joo, seuraava laulu on myöskin Leinon teksti ja tämä on myöskin täältä Yhtye Aina-levyltä hollantilainen säveltäjä Isaac Boom, joka on myöskin yhtyeen pianisti. Ja meillä oli suuri kunnia, kun Suomen suurlähetystö soitti, tai otti yhteyttä Hollannissa siis, minuun ja kysyi, että tulisinko esiintymään tilaisuuteen, jossa presidentti Martti Ahtisaari saa rauhanpalkinnon. Hollantilaiset eli metään Heusen Penning. Ja tämä oli vuonna 2008. Muutamaa kuukautta ennen Nobel-palkintoa.
Totta. Hän sen jälkeen myöskin sai Nobel-palkinnon. Tämä oli ensimmäinen sinä vuonna rauhanpalkinto muun muassa Kosovon rauhantyöstä. Mutta ehkä tässä voisi sivulauseissa mainita, että siellä yleisön tai juhlavieraiden joukossa oli myöskin kuningatar Beatrix. Hollannin kuningatar Beatrix, siis ei nykyinen enää, koska nykyäänhän meillä on kuningas. Tai siis Hollannissa niin, kuningas. Kyllä, kyllä. Minkälä varmasti hieno tilaisuus. Se oli hieno tilaisuus, todella, todella kunnia. Ja mulla oli ilo olla siellä paikan päällä ihan sattumalta, ja Pauliina järjesti meidät kutsuvieraiden joukkoon, vaimoni ja minut, ja istumme siellä ja kuuntelimme tietysti Pauliinan hienoa laulua. Ja sen jälkeen siellä kaupungintalolla oli kokteilitilaisuus, ja aivan yllättäen Beatrix tuli kiittämään. Kuningatar Beatrix. Kuningatar Beatrix tuli kiittämään Pauliinaa siis. Pauliina ei mennyt hänen luokseen, vaan hän tuli Pauliinan luokse. Koska hänen luokseen ei mennä, että hän valitsee, kenen kanssa hän tulee. Kyllä mä protokollat yritin opetella ja harjoitella sitä, että miten häntä sitten, miten hänen kanssaan käyttäydytään. Mutta hän oli erittäin avoin ja kertoi Savonlinnan operafestivaaleista ja myöskin siitä, että hän on myöskin tehnyt sculpture-töitä. Hän on myöskin taiteilija. Kuvaveistäjä, joo. Ja se oli erittäin mukava tuokio. Ja kun mä tätä on kertonut sitten ihmiselle, että me 10 minuuttia, siis pianisti säveltäjä Isaac Baumin oli vieraani tietysti, niin keskustelimme hänen kanssaan 10 minuuttia, niin ihmiset sanoi, ei hän koskaan niin pitkään, että se on korkeintaan 2 minuuttia. Mutta hän kiitteli ja tykkäsi. Ja myöskin presidentti Martti Ahtisaari kiitteli ja tykkäsi vaimonsa kanssa. Mutta se varmasti se sinun avoimuus ja se ystävällisyys ja se ihana olemus, niin se varmasti myöskin se tarttui heihin. Varmasti no, uskon näin, että taiteilija toivon, että se tarttuisi niin, kaikkiin. Kyllä, niin varmasti se oli kyllä yksi suuri asia kyllä, että kaikki ei pysty olemaan taiteilijoina tällaisia kuin sinä. Mitä siihen sanomista? Ei siihen ole mitään lisäämistä. Ja aivan sama kuin Petriikka täällä, kyllä teille kuuntelijat voin kertoa, että nyt minä, kun olen vaan tämän lyhyen hetken aikaa nähnyt tämän Petriikan ja Pauliinan, niin todella kyllä ihania ystävällisiä. Heillä on sydän juuri siellä, missä kuuluukin olla. Erittäin ihania ihmisiä. Erittäin ihania ihmisiä. Niin kuin totta kai Erkki, en jätä Erkkiä tähän tätä. Erkki on totta kai, mutta nämä tytöt. Mennäänkö? Lauluun Sua katselen silmin mä huikaistuin, Leinon teksti, jossa muun muassa toisessa säkeistössä sanotaan, kuin kuvaa äitini armaan. Silmin mä huikaistuin, kuni kaunista sateen kaartaa. Sua silmäni sulkien muistelen kuin meren laskijan lähtösaarta. Leave it later.
die betrunken sind. Ich weiß genau, du bist die Frau, die ich mir stets erfreut. Halten Sie das Leben, ich komm zurück, was man einmal versäumt. Darum sag ich lieber, meine Fräulein, sollten Sie noch frei sein, möcht ich denn dabei sein, wenn Sie meinen Tanzen gehen. Er sah sie in der Untergrund, gequält das Mädchen, rot der Mund. Zart war das Händchen, schlank das Bein, die Haut getönt wie Elfenbein. Und Schelmerei, da gaben Kunst, drei Griffchen in den Wangen rund. Sein Essingfeuer gleich im Nu, und meine Flüster wehr ihr zu. Liebes kleines Fräulein, sollten Sie noch frei sein, möchte ich gern dabei sein. Wenn wir abends tanzen gehen, Geigen leise klingen und die Felsen schwingen, ich weiß genau, Sie sind die Frau, die ich mir stets erfreut. Halten Sie das Glück, nie komm zurück, was man mein Mann versäumt. Liebes kleines Fräulein, sollten Sie noch frei sein, möchte ich gern dabei sein, wenn Sie mal zum Tanzen gehen. Erkki Pohjanheimo, Petriikka ja Pauliina May tänään täällä Iskelmätähti ja Tähti Iskelmi-ohjelmassa taiteilija vieraina. Ja nyt Petriikka, äsken kuullusta laulusta kerro ensin vähän sen, mikä tämä laulu oli, ja sitten vielä se, että miten tämä, ainakin tämä Maire Ojonen, miten se koskettaa myöskin sinua. Tai kerro tästä vähän sen. Joo, kappale oli nimeltään Liebes kleines Fräulein. Ja se on Geswister Valtonen nimisen yhtyeen levyttämä Saksassa sota-aikaan. Ja Suomessa tämä samainen lauluyhtye tunnettiin nimellä Harmony Sisters. Ja se on kovasti mulla mielessä tällä hetkellä tämä musiikkinäytelmä, koska mä oon kesän aikana opetellut repliikkejä. Meillä oli jo keväällä harjoituksia. Tämä on mulle jotenkin merkittävä näytelmä nyt just tähän kohtaan. Mua liikuttaa se, miten nämä nuoret ihmiset, Harmony Sisters tytöt, nuoret naiset, on silloin sota-aikana olleet nuoria, ja miten se elämä heillä on ollut niin ikään kuin normaalin, tavallisen nuoren tytön, naisen elämää. Siinä vaan sivussa on sattunut olemaan myös sota. Ja mä muistan, että isoäiti on joskus puhunut tästä jotain samaa, jotain niin kuin vähän, mitä isoäiti puhui, siis isän äiti puhui siitä, että se oli semmoista niin kuin nuoren ihmisen elämää, että ei sitä sotaa niin siinä. Ja mun on ollut hirveän vaikea käsittää sitä. Ja nyt kun on sitten harjoitellut niitä kohtauksia, niin jotenkin sitä harjoittelee sen kautta, se sota on siellä sivuasiana. Ja mä sitä harjoittelee sen kautta, että hei, tossa on toi, mä oon Maire Ojonen ja Olli Ojonen ja se on, siellä on rinta, noi mitkä sotavaatteet päällä. Ja jotenkin, että se elämä on siinä se, mitä niin kuin näytellään, eikä sitä sotaa. Että se sota on se faktuaalinen totuus siellä takana. Hauska on se, että tosiaan siis Harmony Sisters lähti Saksaan Yleisradion viemänä Saksaan sinne saksalaisille joukoille myös heitä viihdyttämään. Ja siellä ei mennyt läpi Harmony Sisters-nimi, vaan piti olla tämä Geswister Valtonen. Tämä meidän näytelmä, joka siis jatkaa myös vuonna 2015 keväällä Riihimäellä, niin keskittyy voimallisesti tähän sota-aikaan. Se alkaa vuonna 25 ja päättyy 50-luvulla suunnilleen, kun 57 Maire Ojonen sitten lähti Amerikkaan Suomesta. Kyllä, no siinä myöskin laulatte näitä heidän Harmony Sisters-yhtyeen lauluja totta kai. Joo, lauletaan joo, kyllä. Kyllä.
Ja myös sinä, totta kai sitten kun sinä olet kerran Maire Ojonen, niin sinä myöskin laulat siinä sitten. Laulan sekä sooloja että, niin. että osana lauluyhtyettä. Kuulemma samanlainen vibraatto on Petriikalla kuin Maire Ojosen. Se oli aika hämmentävää kuulla. Mä en koskaan ollut mun oman vibraattoni fani, joka on sellainen hyvin nopea vibraatto. Ja sitten mä kuuntelin Maire Ojosta, niin hitsi, sillä on ihan samanlainen vibraatto. Se oli hauskaa. Eikö se tavallaan tunnu vaikealta? Teillä niitä on aina niitä esityksiä, eikö niitä ole ihan monta kymmentä, 50, jos ajattelee koko sen ajan, kun se pyörii, niin niitä on monta kymmentä. Joo. Usein mä sanoisin, että niitä on 30. Ainakin tuolla mä oon ollut niin sanotulla lainsuojattomalla genrellä, eli Helsingissä pienissä teattereissa on viime vuosina näytellyt, niin se näytösmäärä on usein 30, mutta nyt Harmonisistorsilla on suunnitteilla, muistanko mä oikein, joku 50-60, onko jopa 70. Niin, se on niin paljon. Se on niin paljon tosissaan. Joo, kyllä. Kyllä. Mikä sitten sen jälkeen, onko jo ajatuksena, että mikä ehkä on sen jälkeen jo, ei vielä, ei vielä tiedä. Ei ole vielä tiedossa, ja eikä itse asiassa nyt tällä hetkellä tarvitsekaan olla. Ei tarvitsekaan vielä olla, että ei se ihan. Mä oon ihan tyytyväinen tähän, tai siis on tosi iloinen siitä, että nyt on toi juttu. Mä en kaipaa esimerkiksi nyt heti seuraavaa, että harjoitukset alkaisi. Musta on ihana keskittyä vaan tähän ja sitten vaikka näytellä vaan tätä. Ja sitten opettaa laulua siinä ohessa, jota siis myös teen. Niin, laulun opettajan työ on sitten siinä myöskin. Eli täysipainoisesti on kyllä sitten työtä, että on musiikkia ja näyttelijän työtä. Niin, kyllä. Joo. Hieno kyllä. Mutta Erkki, vielä yksi sellainen, että viime kerralla jäi, mitä tässä puhuttiin, niin sellainen asia, kun huomasin, että mikä se sellainen on kuin vanhat ketut. Vanhat ketut on sellainen seura. Se on itse asiassa radio- ja televisiotoimittajien liiton senioriosasto. Eli siellä on eläkkeellä olevia radio- ja tv-toimittajia ja muutakin henkilöstöä Yleisradiosta ja MTVstä. Meillä on hirveän kiva poppo ja hyvin aktiivinen ja mä olen siinä toimikunnassa mukana. Eli järjestetään kulttuurimatkoja ja teatterissa käyntejä ja ulkomaan vierailuja ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten meillä on silloin täällä aina erilaisia konsertteja tai musiikkitapahtumia. No niin, kuinka paljon teitä, tai kuinka monta teitä näitä vanhoja kettuja sitten on? Jäseniä on vähän yli 600, mutta semmoinen aktiivinen joukko, joka jatkuvasti käy näissä eri tilaisuuksissa, niin on semmoinen noin 150, jos vähän rohkeasti sanon, niin ehkä 200. Ja sitten, jos sitä vähän sitä huomista tulevaisuutta muuta ajatellaan, niin sitten sellainen vähän pieni lupaus, kuuntelija, teille voin paljastaa, että sellainen pieni lupaus on jo, että Erkki työstää sellaisen yhteisen äänitteen vielä näiden tyttöjen kanssa. Puhuttiin siitä ensi kesän mahdollisesta konsertista siellä Multialla, niin jos siellä on hyvä äänentoisto, tarkoitan niin kuin äänitarkkailu ja asiantunteva äänitarkkailija siellä, niin voihan olla, että me tehdään live-levy. No niin, me jäämme kuuntelemaan ja odottelemaan, mitä kaikkea tulee, mutta nyt tulee täältä ainakin tämä hyväksi lopuksi vielä, eli Erkkikin pääsee tässä laulumuodossa ääneen, ja Yön laulu lähtee soimaan Orvokki-idän suomalaisin sanoin ja Matti Viljasen sovituksin äänitteeltä, mikä on tehty 1964, ja näissä merkissä me jäämme odottelemaan, mitä kaikkea taas näiltä kuuluu, näiltä taiteilijavierailta. Tässä vaiheessa Erkki Pohjanheimo, Petriikka ja Pauliina May, oikein lämpimät kiitokset jälleen kerran ja kaikkea hyvää kaikessa, missä teettekin. Kiitos paljon, terveisiä. Kiitos, kiitos. Kiitoksia ja kiitos teille kuuntelijat. Rakkauden hurma vain, jonka sun luona sain. Laulu yön onnekkaan, meidät sai suudellaan. Syrjäiseen kahvilaan tiemme vei. Yön laulun muistan, rakkaus kuolematon, aina kauneimmillaan, yössä kaupungin on.
tahdot sen. Nyt on, nyt on taas laulun yö ja rakkauden. Kaus kuolematon, aina kauneimmillaan, yössä kaupungin.